Moi, mä olen Minna Arve, mä olen Turun kaupunginjohtaja ja mä olen Turun yliopiston alumni. No, mä oon ehkä ollut tämmönen Turku-patriotti ihan syntymästäni lähtien, vaikka on koulut käynyt tuolla Perniössä, nykyistä Salon kaupungin aluetta. Niin sen jälkeen sitten kun ylioppilaaksi sieltä kirjoitin, niin tulin Turkuun ensin opiskelemaan sairaanhoitajaksi ja sitten hetken aikaa tehtyäni töitä tuolla TYKSissä sairaanhoitajana, niin pääsin sitten Turun kauppakorkeakouluun ja se oli oikeastaan sellainen ponnistus sille tielle, mitä en tiennyt vielä, että mitä se tuo, mutta ajattelin, että se mahdollistaa kaikista eniten erilaisia vaihtoehtoja tulevaisuuteen. Valmistumisen jälkeen aloitin heti yksityisellä sektorilla diagnostiikkafirmassa nimeltä Hytest, joka on turkulainen diagnostiikka-alan yritys, ja olin siinä jonkun aikaa, kunnes sitten nämä luottamustehtävät alkoivat viedä enemmän aikaa ja tuli valituksi Turun kaupunginhallituksen päätoimiseksi kaupunginhallituksen puheenjohtajaksi. Ja siinä toimin sitten yli 4 vuotta, jonka jälkeen lähdin Helsinkiin. Helsingissä toimin kokoomuksen puoluesihteerinä. Sieltä palasin takaisin Turkuun, Turun kauppakamarin toimitusjohtajaksi, ja siinäkin tehtävässä tein valtavan paljon ja hyvin tiivistäkin yhteistyötä turkulaisten korkeakoulujen ja yliopistojen kanssa. Ja se oli sillä tavoin hyvin antoisaa aikaa tietenkin tutustua myös alueen elinkeinoelämään. Ja sen jälkeen sitten tässä tosiaan 3 vuotta olen nyt Turun kaupunginjohtajana. Korkeakouluopinnot on ehkä parhaimmillaan antanut sellaista luottamusta siihen, että osaa ja oppii asioita ja siihen, että jaksaa innostua uusista asioista ja ymmärrystä siitä, että miten toisaalta yritykset toimii, miten yhteiskunta toimii, mutta ennen kaikkea sitten siihen, että miten se oma oppimisen tapa toimii, ja jolla sitten on pystynyt sen jälkeenkin kaikissa eri tehtävissään imemään sitä erilaisten oppien vaikutelmaa, ja siitä sitten tietenkin syntyy se oma tapa johtaa, ja johtajuuteen niin kuin monet tehtävät on kouluttaneet, ja tietenkin tässä tehtävässä se on itselleni ehkä sen kaikista vahvin rooli on nimenomaan se johtaminen ja miten isoa organisaatiota johdetaan samalla innostaen, mutta sitten toisaalta aika vahvasti esimerkin voimalla, ja sitten tämmöisessä päätöksentekoympäristössä, joka on hyvin tällainen, niin kuin jokaisesta asiasta pitää tehdä päätöksiä, kun käytetään yhteiskunnan rahoja ja veronmaksajien rahoja, niin sellaisessa ympäristössä sitten joudutaan niin kuin hyvin säännönmukaisesti toimimaan myöskin. Että miten tällaisessa ympäristössä ollaan ketteriä ja innostuneita, niin se on ollut tosi mielenkiintoista, ja se on ollut sellaisia kaikkia oppeja, mitä mä ajattelen, että mä oon jo omaksunut ja saanut sieltä korkeakouluopinnoista saakka. Me istutaan parasta aikaa mun lempipaikassani Turussa, eli Turun kirjastossa, Turun pääkirjastossa, ja tämä on monella tapaa mulle lempipaikka. Tämä itse rakennus ja se, mitä se edustaa, sivistystä, lukutaitoa, oppimista, mutta sitten myöskin tämä fyysinen ympäristö, joka on tätä turkulaista kulttuurimaisemaa Aurajoen varrella ja aivan niin kuin mielettömän hienolla tavalla yhdistetty arkkitehtonisesti myös tätä vanhaa ja uutta tässä pihapiirissä ja tämän kirjaston eteen. Niin tämä on mun ykköspaikkani ja lempipaikkani Turussa. Mä sanoisin, että Turku on ensinnäkin maailman paras paikka opiskelijalle. Meillä on paljon tehty töitä yhdessä korkeakoulujen ja yliopistojen ylioppilaskuntien kanssa sitä, että miten me parannetaan opiskelijoiden elämää ja viihtyisyyttä ja viihtymistä tässä kaupungissa. Sen lisäksi, että se opiskelu ja oppiminen on oma lukunsa, mutta miten kaupunki omalta osaltaan rakentuu opiskelijaystävälliseksi kaupungiksi, miten meidän joukkoliikenne toimii, miten opiskelijaterveydenhuolto toimii, miten opiskelija-asuminen järjestyy ja miten kaupungissa on riittävästi hyviä bileitä ja paljon elämää. Ja sillä tavoin niin mä ajattelen, että Turku toivottaa kyllä niin kuin kaikella sydämellään opiskelijat tervetulleeksi Turkuun, ja sen takia Turku on paras paikka opiskella.